Ai, hyvää iltaa. Ah, kaunis kesäpäivä. Käki kukkuu ja päivä lähti aamulla käyntiin vauhdikkaasti. Ja nyt ajattelin, että olisi hyvä, kun sitä on tässä tämän päivän ajan nyt vähän kelaillut mielessään, niin vähän kertoa teille sitten lisää tästä Ysärikesän leffasta. Vuorossa oli Jack Scalian tähdittämä Silencers. Nyt mentiin sitten enemmän science fiction puolelle. Tässä Richard Pepinin vuonna 1996 ohjaamassa mestariteoksissa. Täytyy sanoa, että siis nämä on tullut nämä kolme leffaa, mitä mä oon arvostellut, kun nämä kaikki tullut 95 ja 96, että siis PM Entertainmentiltä on mennyt siis tuona aikana niin kuin tosi kovaa. Leffoja on tullut pihalle niin kuin useita vuodessa. Eli tässä on siis Jack Scalia pääosassa. Mä itse mietin pitkän aikaa, että mistä tää nyt on tuttu. Ja kävin YouTubesta läpikin miehen filmografia, mutta en keksinyt, että mikä siellä olisi semmoinen, mistä mä sen tunnistan. Tietysti siis tää Jack Scalia on tehnyt paljon TV-sarjoissa, käynyt vierailemassa. Eli mä oon varmasti nähnyt sen Star Trekissä ja niin kuin useammassakin eri Star Trekissä se mun mielestä on ollut vierailemassa. Mutta Ville sen sanoi sitten, kun mä kysyin Villeltä, että mistä sä sen muistat, niin se sanoi, että se on kuin Uhka ulkoavaruudesta -leffa. Sitten mä olin sillä, ahaa, niin olikin. Se on semmoinen oikein, monta kertaa on katsonut sen VHS:n kyllä. Ja tulemme varmasti törmäämään Jackiin vielä jatkossakin tämän kesän aikana. Toinen pääosa tässä oli Dennis Christopher, jonka mä muistan ainakin siitä vanhasta Stephen Kingin It-leffasta. Se on yksi niistä lapsista, joka kasvaa aikuiseksi, niin se on niistä yksi. Mä tykkään kyllä siitä vanhasta Itistä. Ne uudet ei nyt siinä se kauheasti iskeny. Kyseessä on tämmöinen UFO-elokuva, jossa on vähän niin kuin Men in Black-teemaa. Leffa alkaa introkohtaus joskus muutama kymmentä vuotta sitten. Jossain päin Amerikkaa niin UFO tulee johonkin maatilalle ja isäntä lähtee katsomaan. Ja sieltä sitten nämä UFOt säteilyttää lehmiä sinne alukseensa ja samalla ne sitten lähettää jotain sädettä siihen miehen ja se kuolee. Sitten vaimo tulee juosten talosta ulos, että mitä sulla tapahtui. Sitten nähdään mahtavaa erikoistehosta, missä jonkun ihme portaalin kautta tulee joku vanha jenkkiauto. Ja sieltä tulee tämmöisiä Men in Blackkejä sieltä kyydistä. Ja sitten tämä yksi niistä niin kuin Men in Blackeistä tulee sille vaimolle, että sä et ole ikinä nähnyt, sä et saa ikinä kertoa kellekään, mitä sä näit täällä tänään. Koska jos sä kerrot, niin me tapetaan sut ja me tapetaan sun perheesi. No sitten tulee teksti, että nykypäivä. Sitten siirrytään nykypäivään. Esitellään tämä Jack Scalian niin kuin tämä hahmo, joka on Rafferty nimeltään. Ja se on salaisen palvelun agentti. Se on suojelemassa jotain senaattoria, koska sitä senaattoria on uhattu tappaa. Ne menee johonkin kirkkoon. Ne ei odota, että siellä kirkossa kukaan, koska se olisi pyhä hävästys, jos siellä joku yrittäisi salamurhaa. Mutta totta kai sitten nähdään, että tämä Men in Black-äijä, joka siis nähtiin parikymmentä vuotta aikaisemmin tapahtuneessa kohtauksessa, niin se ei ole vanhentunut yhtään. Se tulee sinne kirkolle, änkee sinne sisään ja yrittää salamurhata sen, mutta tämä Rafferty on niin kova salaisen palvelun agentti, että se pystyy suojelemaan ja lähteä juokseen pois sieltä kirkosta. Tulee tämmöinen näihin leffoihin niin kuin harvinainen juoksu takaa jo ensin. Ne juoksee metroasemalle, sitten juoksee junaan. Sitten se juoksee sen perään ja sitten se tappaa sen senaattori. Senaattori viimeisinä hetkinään niin kuin sanoo sille Raffertille, että mun vaimoni ja kassakaappi. Okei, sitten se kuolee. Ja Rafferty joutuu sitten kanssa sairaalaan siinä. No sitten meidät viedään toiseen kohtaukseen, missä ollaan USAn senaatissa. Siellä joku toimikunta siellä käsittelee jotain määrärahoja salaiselle projektille, joka koskee jotain avaruusolioita. Ja kun tämä senaattori nyt oli tapettu, niin se senaattori olisi lopettanut sen rahoituksen jostain syystä. Mutta nämä, ketkä jäi henkiin, niin ne tietysti haluaa, että se jatkuu se rahoitus.
Ja sitten nähdään, että kohtauksen lopussa niitä, niin kun tää joku, joka niitä briefaa, niitä senaatinäjiä, niin se aivopesee ne senaatinäjät, jolla silloin silmät ihan mustat. Eli se on ilmeisesti joku UFO-äijä. Phoenix Corporation valmistelee siis jotain tutkimusta, ja sitten meille näytetään, mitä se on. Ne on tutkimassa, siellä on joku ihme laitteisto, jolla ne yrittää avata jotain ulottuvuuksien välistä porttia ilmeisesti. Ne saa sen auki hetkeksi aikaa, ja heti näkyy, että sieltä on höntyilemässä jotain tyyppejä niin kuin tulossa kohti. Mutta sitten yhtäkkiä sieltä lentääkin joku jättiläispähkinä niin kuin sinne laboratorion sisään, ja sitten se portti menee kiinni. Ja sitten ne ihmettelee, että mikä tää on? Oh shit, se aukeaa, ja sieltä tulee mies sieltä sisältä. No, joo okei, kuulostaa oudolta. Sitten syntyy tappelu, koska tää, niin kuin tää Many Black-äijä on siellä laboratoriossa myös. Se rupeaa heti hakkaa sitä äijää, joka tulee sitten jättiläispähkinän sisältä. Ja ne saa sen kiinni sitten, ja sitten tämä Many Black-äijä sanoo, että tämä on pahis. Tämä oli tulossa nyt sabotoimaan tätä, niin kuin, tätä projektia. Katsojahan ei tiedä tässä vaiheessa enempää. Sitten Rafferty paisee sairaalasta, ja sitten sille annetaan tehtävä, että sun pitää kuljettaa tänne salainen lasti joku 180 kilometriä johonkin toiseen paikkaan, ja sä et saa tietää, mitä siellä on sisällä. Totta kai katsojalle näytetään, että siellä on se UFO-äijä on siellä sisällä, tai se, joka tuli sieltä portista. Samaan aikaan on tämmönen UFO Times-lehti, joka sai vihiä siitä metrotapauksesta, ja ne jäljittää nyt tämän Raffertin niin kuin toimia ja yrittää saada sitä kiinni, kun ne ajattelee, että täällä on nyt jotain tekemistä ufojen kanssa tällä koko hommalla. No Rafferty on siellä rekalla sitten menossa, sen kaveri ajaa sitä rekkaa, ja sitten totta kai nyt tässä kohtaa elokuvaa päästään taas niin moottoritielle, joka on hylätty, ja päästään niin kuin ajeleen ympäriinsä ja kauhea takaa jo. Ja sitten tämä pähkinästä tullut Commodore-niminen UFO-äijä pelastaa sitten Raffertin. Ja tästä eteenpäin leffa muuttuu vähän niin kuin buddy movieks. What the hell do you know about my problems, huh? You know my problem is? I lost 4 men in a senator to those sons of bitches. I don't know what's real and what's not real unless I see green blood. I'm alone. Nowhere, man. Rafferty ja tämä UFO-äijä menee, ja se UFO-äijä opettelee ihmisten tapoja, ja Rafferty yrittää niin kuin selvittää, että mitä tämän kaiken takana on. Your superior has no doubt informed you about me. He said you were an alien. Most humans would have displayed a predictable level of emotionality. Yeah, well I'm not big on parades, Agent Condor from Pleiades. Rafferty kysyy sitten tältä UFO-äijältä, että mikä tässä nyt on, voiko sä kertoa mulle enemmän, mitä täällä nyt tapahtuu oikein? Sitten tämä Commodore kertoo, että nämä on Orionista tullut nämä pahikset, nämä oikeasti nämä Men in Black-tyypit. Ja ne on oikeasti valvottamassa maapalloa. Et meidän pitää nyt estää se. Ne yrittää avata ulottuvuusten välistä porttia, ja sieltä tulee sitten niiden armeija. Ja ne on tehnyt tämän jo monelle planeetalle siellä niiden kotihuudeilla päin. Well, we adhere strictly to a non-interference code. My mission here is to simply destroy the gateway. If possible, return home. Just when I thought I heard about everything. Samaan aikaan sitten näytetään, kun on jotain mielenosoituksia kaduilla, ja tämä UFO Timesin toimittajat on siellä myös paikalla. Hauki taisi lähteä tuosta justiin. UFO Times on siellä paikalla, ja siinä haastatellaan ja sanotaan, että niinku joo, että me osoitetaan mieltä täällä, koska niin kuin 5 miljoonaa ihmistä niin kuin UFOt kaappaa vuosittain. Ja tää on kyllä aika paljon. Jotenkin mutkien kautta, niin vihdoin tämä UFO Timesin äijät, tai nainen ja mies,
ne tapaa Comdorin ja Raffertin ja sitten ne lyöttäytyy yhteen ja päättää, että nyt me mennään sinne tuhoon se portaali, että me saadaan tämä homma nyt ja ne orionilaiset tuhottua. Ne menee sinne ja kuinka ollakaan ne on just käynnistänyt sen portin ja näkyy, että sieltä heti taas alkaa höntyilee ja se valloitusjoukko onkin niin kuin ilmeisesti 5 jotain orionilaista. No niin kuin puettu vähän niin kuin tämmöisiin trash-videomäisiin niin kuin vaatteisiin. Otan nyt tuosta tuommoinen hassuhattu päähän ja tuommoinen liivi päälle. Ja sitten nämä ampuu pari niistä sinne porttiin ennen kuin ne pääsee maapallolle tulee. Ja loput niistä kääntyy sitten pakoon. Ja sitten se Commodore sanoi, että no niin, ja mä hyppään sinne, niin mä pääsen itsekin kotiin tästä. Ja että niin kuin hyvää jatkoa. Ja no sitten tämä Rafferty, niin se ottaa tämän UFO Timesin toimittajanaisen, joka on ihan näyttävän näköinen nainen, ja ottaa sen käsikyykkää ja sitten lähtee viemään sen Raffertin pojan kalaa. Ja sitten se poika saakin vielä kalaa. Onnellinen loppu. Täytyy kyllä sanoa, että tämä Silencers, niin tämä oli niin kuin monella tapaa oikein elokuvan tyylinen enemmän kuin nämä pari aikaisempaa, mitä mä oon katsonut. Ja siis Richard Pepin ohjaajana on tässä kyllä selvästi panostanut siihen, että tämä on, niin kuin, tämä on helposti seurattava. Tässä on tosi vähän mitään semmoisia outouksia, mitä, niin kuin, mitä muissa PM-leffoissa usein on. Mutta samalla sitten tämä on kyllä menettänyt niin kuin jonkun pienen osan siitä viehätyksestä myös, että tästä tuli kyllä vähän mieleen semmoinen joku Outer Limitsin jakso tai muu, jossa niin kuin on periaatteessa ihan hyvä, mutta ei se nyt ehkä ihan leffaksi asti niin kuin kanna. Mutta siis, no joo, hömppää toki, mutta tavallaan semmoisella kiltillä tavalla ja semmoisella harmittomalla tavalla, vaan aika huono. Osa kyllä hauskuudesta niin kuin tässä, ja siis on unohtunut sanoa niistä aikaisemmistakin, niin näissä PM-julkaisuissa, niin näissä suomalaiset tekstitykset on kyllä, niin kuin, varmaan on joku sama tyyppi tehnyt niin kuin kaikkiin, ja siis huomaa, että välillä se on kaivannut nenää, ja välillä se on unohtanut koko homman, tai sammunut, tai jotain, ja välillä se niin kuin tekee jotain ihan crazyä, se niin kuin jättää englanninkielisiä sanoja niin kuin johonkin, että niin kuin let's go fuck him up, niin se on suomennettu, että mennään sinne ja fuck häntä. Taikka fuck him, taikka jotain. Se, että jätetään fuck-sanoja niin kuin suomennoksiin, on aika hauskaa. Ei ollut tylsä, mitä tää oli, tunti 36 minuuttia, kun taisi olla. Et just sopivan mittainen. Ja mä sen tuossa aamulla kattelin tuossa terassilla ja nyt tällä iltasella tässä aivan Tyynijärvi. Hauki lähti tosta. Linnut laulaa, täällä kuuluu erikoisia ääniä. Luonto ympärillä. En voisi kyllä niinku, en voi valittaa. Täytyy sanoa, että Ville keksi kyllä hyvän konseptin kesäelokuville. Ysärikesä. I'm loving it. Palataan ensi viikolla asiaan. Catch match out.